Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa jatketaan meikäläisen E30 Turbon kanssa, vaikka tämän sarjan nimi onkin talvihuoltoa, niin tämä jakso onkin sitten varmaan kesähuoltoa. En normaalisti haluaisi kesken ajokauden tehdä mitään hommia näiden autojen kanssa, ellei ole pakko, mutta kuten aiemmin penkkivideossa mainitsin, niin tämä meikäläisen M52 vanos ei oikein tahdo pelata kunnolla. Se nimittäin palaudu oikein perusasentoon, kun vanossolenodi laitetaan virrattomaksi. Nyt ongelma on mennyt jo tosi pahaksi, kuten tässä logissakin näkyy hyvin. Vanos ei tahdo palautua ollenkaan ennen tyhjäkäyntiä ja se on aiheuttanut jo auton sammuiluakin, eli pakko alkaa korjaamaan tämän probleema. Varsinaisia korjausosia hommannut, mutta päivällä tuossa tempasin vanoksen pois autosta. Ei siitä sen kummemmin, kun tuon venäkopaan irrotuksen ja kaiken muun olette nähnyt mun videoissa jo 1 miljoona kertaa. Mutta tässä mulla on nyt se E30 irrotettu vanos ja meikäläisen E36 vanos, mihin on suhteellisen vastavaihdettu uudet vanoksen tiivisteet. Niin katsotaanpa nyt, miten tämmöiseen irralliseen vanokseen pystyy tiiviste testaamaan. Eli tulupataan sormella tämä öljytulo täältä ja kokeillaan näin. Niin tosiaan nyt tämä niin painat vaikka tuosta, se nousee osivoiman avulla takaisin ylös tuolla. Ja noin, mä en tiedä näkyykö se kameralle. Mutta noin, se pitää paineen siellä. Tämä on siis se ehjä, mihin vaihtuu tiivisteet. Noin, sillä pysyy paine. Mutta jos mä teen tämän tolle toiselle, mikä oli tuossa autossa paikallaan, niin se vuotaa tuolla läpi suoraan. Se ei oo tommonen kimmoisa ja muuta. Eli jos se tiiviste sillä ainakin vuotaa, niin pistetään tosiaan tämä nyt sinne paikalleen, koska se tuo tiiviste pitää. Eli niin kuin tosiaan sanoin, että tämmöisessä tilassa, missä on venttiili muuta paikallaan, niin tässä ei voi vielä testata, vaan pitää tulpata tämä öljykanava täältä näin. Ja nyt tosiaan täältä huomaa, että painaa ylös, niin noin se ääntää. Ja se vuoti saman tien kaikki läpi tuota tiivisteestä. Eli se tiiviste tässä on ihan finitto. Ja sen tosiaan, en nyt näytä miten sitä vaihdetaan, se on hyvin simppeli. Tästä vaan nämä 5 pulttia auki ja tiivisteet pois sitä männästä ja uusi tiivisteet paikalle. Mä pistän ne Beisanin sivulle vaikka linkin missä ohjeet, miten se tehdään. Niin se on hyvin simppeli homma, mutta tähän projektiin tehdään sillä, että kokeillaan tehdä sillä, että nakataan tämä vanos sinne paikalleen, mikä on sitten meikäläisen E36. Ja sitten samalla vielä semmonenkin juttu, että koska tuo MS3 mega mahdollistaa PVM-ohjauksen tälle nokalle, eli vasta ne portaattomasti tähän nokkaan, niin koska tarkoitus muuttaa tämä PVM-ohjatuksi tämä sinkkuvanoksen on-off-vanos. Ja sehän vähän sitä kokeilin, niin se ei nyt pelaa mitenkään järkevästi suoriltaan, mikä varmaan ihan ymmärrettävä, että tuossa sitten mulla on tuonne tuplavanoksen vanos ja mä oon vähän sitä zoomailu näitä eroja ja se on ensinnäkin tämä solenodi, mikä ohjaa, niin näissä oli 30 ohmia tämän solenodin impedanssi ja sitten näissä tuplavanoksen versiossa oli 10 ohmia, eli paljon voimakkaampia. Ja sitten näkyy vielä täältä, että tämä on sinkkuvanoksen tämä, tässä on ihan veltojousit, se ei varmaan yhtä jäkempää jousta jaksa painaa takaisin. Tuo on se tuplavanoksen paljon jäkempi jousi, niin se varmaan sillä se PV-ohjaus toimii paremmin. Niin zoomaille, että jos pitäisi tämä tuplavanoksen solenoidi ja tämä hydrauliventtiimen paikalle, että se pitää semmonen pikku moraus tehdä, eli siinä näkyy tommoset pienet väkäset tässä tuplavanoksen tässä venttiilissä, nyt nuo väkäset ottaa pois, että se mahtuu paikalle, että tätä sinkkuvanoksen venttiiliä ei pysty käyttämään, koska on tosiaan pidempi, niin se ei toimi tuon tuplavanoksen solenodin kanssa, mutta jos nämä pienet väkäset ottaa, niin pitäisi tuo tuplavanoksen venttiili mennä tuonne paikalle ja toivottavasti siellä pelittää ja muuten näyttäisi mitat lätsämättä. Ja sitten tiedät, tässä jos verrataan, niin tuo tuplavanoksessa, niin siellä on enemmän tommosia uria tuolla sisällä, että mä en sitten tiedä, että liittyykö tuo nyt siihen vanoksen kääntönopeuteen vai PVM-juttuun, että siellä on tommoset ylimmäinen ura tuolla, että se tuohan selviää ja sitten pitää katsoa miten se pellaa sieltä tuo pelkällä tuo venttiili vaan, että jos se ei pelaa se PVM-ohjattu vanos, niin pitää varmaan sitten patentoida tämä tuplavanoksen koko vanoksi yksisen paikalle. Että periaatteessa muutenhan se menee suoraan, mutta pitää se nokaan se ratas vaihtaa tuohon tuplavanoksen malliin ja se ei mene suoraan, niin varmaan helpoina menee sillä tähän. Niin tosiaan varmaan vajaan se moraamattoman M54
nokan sinne S52 nokan tilalle. Ja periaatteessa se varmaan vähän menettää tehoa, mutta sehän varmaan voisi käyttää aika hiottavan sen nokan, niin saa samat asteet ja nostot siihen mitä S52 nokkaankin, niin sitä katsotaan niin parempia. Tällähän tosiaan saa sitä säätöaluetta vielä lisää siihen, että sitä kautta se olisi ihan hyvä, että tämän puolen vanous pitää vaan varmaan tuo reikä, tulupata ja muut, että se ei pääse öljyt käytössä, ei tuo ollenkaan toppaa, kun puolen vanous käyttää. Että sehän voisi laittaa senkin käyttöön, mutta sehän on vähän lähinnä ainakin teistä vaikuttanut, että se on semmoinen päästä juttu eikä niinkään niin teho juttu, niin kuin tämä imupuolen vanous, niin sitä niin justiinsa. Että toki sitten jos tuo koneen leviää, niin pistän suoraan tuplavanouskoneen tonne tilalle, että se niin paljon fiksumpi heito tuplavanoskomoottori muuten, mutta vielä semmonenkin mode pitää tehdä, että tosiaan tämä tuplavanous, kun on paljon nopeampi liikuttamaan niin se olisi tämmöisen nopeasti kiertävän moottori on parempi, niin se varmasti pääsyy, miksi tämä on tehty hittaaksi, niin koska se on on-off, niin se tulisi liian nykipäistä ajosta, kun se liiatti sitten pelaa, ja todennäköisesti syy, miksi se pelaa liian hittaasti tämmöiseen PVM-käyttöön sitten, niin tuolta jos katsotte, niin tuolla on, jos te näette sieltä. Tuolta niin tuo öljyreikä, missä se öljy menee tuonne vanokseen, tuo on aivan minimaalinen, niin tuolta ihme virtauksia tuosta pääsee tapahtumaan. Mutta sitten me katsotaan tämä tuplavanokseen, niin siellä on aika massiivinen reikä tuolle öljyvirtaukselle, niin pitää ne tuo reikä porata tästä vanoksesta samalla isommaksi kuin vaihtaa nuo venttiilit ja solenoidit, niin tehdäänpä semmonen juttu, eli se pistetään tämä paikalle ja tuolta on vähän putsotakin sun muuta ja porataan se reikä isommaksi, porataan tuo venttiilit, se saadaan tuo tuplavanoksen solenoidikin käyttöön sieltä, että vähän vissiin tuo, tässä on johto ja tuossa on johtoa, niin siihen pitää tehdä pikkumoraukset, niin semmoista tässä olisi ohjelmassa nyt seuraavaksi. No niin, siinä nyt näkyy sitten nuo tehtyt muutokset, eli tässä sylinterissä on nyt se paksumpi jousi tuolta tuplavanoksesta. Tätä on vähän lyhennetty, tai oikeastaan niin paljon kuin sitä pystyy. Tätä ei nyt pystynyt ihan tarpeeksi lyhentämään. Niin kun tämä työnnetään tänne sisälle, niin tuo jää pikkusen liian ulos. Niin tässä on sitten tuommoinen erikoispaksu O-rengas. Että kun tämä kierretään tänne paikalleen. Näin, niin siihen tuonne rako tuohon väliin. Mutta tuo rako tekee sen, että mä yleensäkään pysty toimimaan. Niin tämmönen tästä tuli ja sitten tosiaan tuolla on tuo porattu isompi reikä, niin nyt on tästä tämä sinkkuvanoksen vanoiseksi pelata PVM-ohjauksella. Että en tiedä, katsotaan pelaako se. Ja piti siihen tuo O-rengan kaveriksi pistää tommonen kupariprikkakin vähän niinku spaceriksi, mutta sillä se rupesi pelaamaan ja tässä vielä pikku testaus tuolle Sonerolle, että se on varmasti oikeassa asennossa ennen paikalle laittaa, että varmasti tuo vanous liikkuu ees takaisin. Ja kuten näette se pelaa, niin ei muuta kuin vanous pultataan paikalleen tuonne autoon seuraavaksi. No niin, ja nyt samalla kun tuo kone on vähän levällä, niin vaihdetaanpa tuo termaarikotelo tuosta ehjää, koska aina nyt kun ollaan ajellut, niin tuohon tippa jäähytinestä ilmestynyt tuohon päälle, että ei mikään pahaa vuoto, mutta vuoto kumminkin varmaan pikkasen jostain halki tuo muovinen termaarikoppa, kun kiristetty liian tiukkaan, niin pistänpä siihen tilalla tämmönen uusi metallinen alumiininen termaarikotelo, mikä tässä näin on, niin olisi varmaan muuta pistän ihan tosi muoviseen, ei niissä ole mitään vikkaa, mutta niissä on tuo muovi, niissä on tuo laatu tippunut tuo pemarilta, että nimesti mä laipaa, vaikka ostat uuden pemarilta, niin se on nykyään mutkalaa, että se ei pidä uutenakaan enää ollenkaan, niin siksi tämmöisen kiinalaisen halapiksen metallisen tilaa. Se on ihan konneistettu laippu, niin se pitäisi pitää, niin laitapa tuokin samalla tuohon tilalle, eli mutta kun tempastaan tuo alavesilytky irti, että valuu nesteet tyhjäksi tuolta sen verran saadaan vaihdettua tämä tilalla, niin pitäisi olla kovin iso homma. Ja näköjään saa uuden termarikorkinkin käydä, tai siis Syylerin korkin käydä hakemassa, kun tämä jäi kätteen, kun rupesin tuosta avaamaan, eli sekin meni paskaksi. Niin. Eikä siinä pitäisi olla joka pemmarista pussillinen aina muutakin tuolla mukana, niin ostaa huusta.
Ja tässä vanhassa termonikopassa ei oikeastaan kyllä näköinen mitään halkeamaa, mutta sitten sen verran liskautuneet vanhat tiivisteet sun muuta, että se tiiviisti välistä tihkuttaa, niin en tiedä mistä nyt joka tapauksessa tämän paikalle teen tähän vaikka varaosaksi. Tässä on ainakin uudet tiivisteet ja termaalikin, jospa se tuolla vanhalla tiivisteellä, mä uskon, että sieltä välistä on tullut, mutta tuo näyttää ainakin niin liskautunut, että se varmaan tuolta tiivisteen välistä tihkuttanut, niin pistää tämä ja uudella tiivisteellä paikalle, niin eiköhän se sillä siitä kummenee. Tässä termarissahan sitten nuoli ylöspäin, niin muistetaan pistää se nuoli oikeasti ylöspäin, kun asennetaan tämä termostaatti. Ja vanoksen asennuksen jälkeen pistin letkut takaisin paikalleen ja sitten voikin kaarella nesteet takaisin sisään. Sitä varten ei tarvitse tehdä muuta kuin avata ilmaruuvi syyläristä ja kaarella nesteet koneeseen. Ilmaruuvi kiinni, kun sitä tulee nestettä, ja varmistaa sitten, että paisarin ja vähän ilmaa yläpäähän, ettei se ole aivan täynnä. Ottaa vähemmäksi, jos tarvii. Korkin voi sitten pistää kiinni ja lähteä ajamaan, jos olisi ehjä korkki. Muuta ilmaista ei oikeasti tarvitse tehdä, jos jäähdytysjärjestelmä on täysin kunnossa. Tämän jälkeen voikin sitten ruuvalla venakopan kiinni ja muistakaa laittaa myös immunokaa roiskesuoja paikalleen ennen venakoppaa. Sitten vielä puolat kiinni ja muovit päälle, niin eiköhän sitä maalla ole valmista. Samaan tohinaan vaihteli vielä uuden öljynsuodattimenkin koneeseen ja uudet öljytkin, koska vanhat oli jo useamman vuoden ikäiset, vaikkei niillä ole paljon ajettukaan. Kumminkin joku kysyi mitä öljyä, niin 5V40 diamanttia. Hyvä ja halpa öljy. Viskoseetti ei tarvi olla tuon paksumpi, koska sopivan viskositeetin määrää koneen välyykset, ei sen viritysaste. Ja tämä kone on vakiovälyksellä kasattu, niin alkuperäiset viskositeettisuositukset on edelleen käytössä. No niin, ja sitten siellä vielä toivottavasti viimeinen korjaus tälle autoa tälle kesä. Eli tämä Jeesus-teipin patentti tässä näin, niin näihin on olemassa semmosia ahtokäyttöön tai muuten vaan, jos haluaa vaihtaa silikonikulmia, missä on tämä tyhjäkantiventtiili lähtö täältä ja passaa suoraan paikalleen. Mutta tässä on semmoinen ongelma, että tämä on 2-litrasen koneen kumi tässä näin. Ja 2-litrasessa, 2,5, 2,8 sitten, missä on tämä isompi tämä aukko tässä näin. Eli jos näitä on yleensä saatavilla joko sille 2,8 isommalle tai sitten vielä isommalle M3 sille maffille, mikä on jo 3 tuumaa, näin pitu iso jööti. Niin, niillä on vielä silikonikulmi, eli tähän ei tälle 2-litraselle ole korvaavaa silikonista saatavilla. Ja vaikka se tosiaan vaatisi sitten tuon ahtoputkin moraamisen ja sen lisäksi vaikka niitä saisi, ne on ihan myös törkykalliita, ne yli 100 reilusti tulee maksamaan ne hintaan verrattuna, että normi silikonikulma maksaa joku 10-30, niin mä sitten hommasin tämmösen mustan sopivan silikonikurvin tähän. Tässä ei tottakaan ole paikkaa tuolle tyhjäkantiventtiilille, niin sitä varten mulla on tämmösiä, mitähän vitun lähtee nämä onkaan. Näitä saa ihan alumiinisena ja rosterisena tähän käyttöön tarkoituttuna, että saat letkulähän tehtyä silikoniin. Sitä varten niin saa, mutta nekin maksoi jo toista kymppiä, niin tää oliko tähän parisin kymppiä varmaan, niin ne on heilu kuin pari euroa kappaleen, niin tämmösiä kokkelin, otin 2 eri kokoa, eli tuosta leikataan tuo poikki ja tämä paikalle ja toivottavasti menee paikalleen, niin semmonen tähän näyttää. Pitäisi olla simppeliä, katsotaan onko. Tää on tuo vanha pois ensimmäinen, katsotaan kuinka saatanan tiukassa nuo Jeesus-teipit on. No niin, ja tämmönen kapistus sitä tuli, eli vähän lyheni ja tuolla oli se tämä nipa. Mulla oli 2 kokoa, oli 17, näitä oli 20 tuosta, oli 20 millinen siis, niin tuonne taas tuonne menemään näppärästi ja sitten näistä posti nuo
Jeesus-teppi liimajäämät ja ne lähti aika näppärästi syneenillä. Eli sinne pro-tippi, että jos on kaiken maailman liimajäämiä tai 2 teipistä jäämiä, mitä vaan tommosia vitun limajäämiä, niin ksyleenillä ne lähtee pois ilman sen kummemmin maalia vahingoitta. Ja tämäkin vaikka on kilikolia, niin ei se mihinkään lähtenyt, mutta Jeesus-teppi lähti kun pyyhkäsi vaan. Ksyleeni on siihen hyvä. Vaikka tumminuskalavoja, kun revit jonkun amisen laittamia jätesäkkejä ikkunoista, niin ksyleenillä saa ne liimat niistä pois. Niin. Mutta joo, pistetäänpä tämä paikalleen sitten. Oi vittu, mikä se on. Nonni, ja se on siinä. Varmasti pelaa sen mitä tarvii. Pikkusen olisi ehkä saanut tuolla niinku enemmän kallistunut tuonne se päähän, kun meni niin lähelle jarrupääsylinteriä, mutta se nyt siinä on, tämäkin todennäköisesti menee ensi talvena vaihtoa vähän tämä kämpäsysteemiä siihen, niin ja nyt varmaan loppukesän menne, että jospa näillä korjailuilla menisi loppukesä, olen erittäin tyytyväinen siinä vaiheessa. Eli tätä sarjaa sitten taas varmaan joskus jouluaikaa jatketaan sitten seuraavan kerran. No niin, ja monia varmaan kiinnostaa sitten miten tuo vanoushomma käytännössä tuli pelaamaan. Ja tosiaan mä annoin aika ihan on-offina sen, että miten se nyt ensinnäkään pelaa se vanous. Ja heti ihan huomasin ainakin sen, että se ongelma, että vanous ei pannut yläkerroksella, niin se oli niin poissa välittömästi. Ja sitten huomasin myös, että alakerroksella se vanous käänti välittömästi siihen oikeaan asentoon. Eli olisiko ollut aikaisemmin niin 2-3 sekuntia sitten se vanous kääntyy alakerrokselta normaalia asennosta päällä asentoon, niin se oli niinku alle puoli sekuntia mitä sinne meni. Ja katsotaan vaikka nyt sitten minkälaisia on tosiaan tuo vanoksen sääjät täällä Megan puolella. Eli täällä on tämä VVT Settings, avataan tämä ja täällä sitten ihan siihen perus on-off vanokseen niin riittää asetukset, eli number of VVTS 1, standardi tuo cam decoderi, frequency, on-offissa mitään merkitystä, mutta mulla on nyt tuo kyllä 75 Hz tuolle PWM-ohjatulle vanokselle ja se orkiksena taitaa tuplavanoksella 100-200 Hz, mutta mulla on tuo sama mikä tuolla tyhjäkäyntiventtiili on käytössä, koska tämä MS3 mikä vähän niin pakottaa se. Tyhjäkäyntiventtiilinkin taidon voisi muuttaa 100 Hz, mutta mä oon nyt säätänyt sen tuolle 75 pelaamaan just jos on hyvin maksanut muuttaa ja näköjään tämä vanaus pelasi tuollakin ihan ok, niin se on ihan ok, mutta tosiaan on-offina saa mitään merkitystä ja sitten täällä tosiaan on-off oli, niin se on vaan on-off-asetus ja täällä vaan sitten näitä muita asetuksia, niin tätä ruiskutusta varmaan ei tarvitse säätää, koska menee turhan monimutkaiseksi ja mappiakseli ihan ok tuolle noin, se on vähän niin kuin kuorma-akseli periaatteessa tuolla MS41 puolella ja sitten halutaan se, että miten se liikkuu kattoa, niin inputtina niin siellä on main cami, sitten on rising edge ihan ok, siellä on yksi hammas, koska se on puolikuu ja sitten outputtina VVT, niin mulla on VVT-hen kytketty se vanos kiinni, niin se on ihan ok ja sitten tosiaan täällä on tämmönen käyrä vaan sitten miten eli täällä käytännössä pitää ajatella, että tässä olisi mä en tiedä pystykö, eli niinku perkele. Niinku pitää ajatella, että täällä on niinku tämmönen alue nyt, millä se vanos on päällä ja mä nyt hain tämmöisen suurin piirtein tämmöisen käyrän, varmasti riippuu täysin autosta ja moottorista, minkälainen käyrä tähän pitää olla, mutta tämmönen mulla nyt pelasi tuossa. Tosiaan mulla heilu sitten tosiaan tarkoituksena muuttaa tuohon PVM-käyttöön, niin vaihtava täällä takaisin tuonne PVM, eli variable tuonne noin, ja täällä tulee aika paljon lisää asetuksia. Mä oon pistänyt käytännössä, se on aina päällä tuo VVT päällä, ja sitten mä oon tosiaan kuinka nopeaa sen maksimissaan liikuttaa sitä, ja tuo oli ihan ok arvo, ja testiä, niin ei mulla ole testiä, ja sitten tosiaan täällä näin, niin tämä mikä on tämä minimum maximum can settings, niin en ole ihan varma mitä tämä tekee. Tämä on vähän mielenkiintoinen, mutta tämmöisen asian kun se näköjään mulla näytti pelaavan, niin se on nyt ihan ok, että tuossa pisti jotakin vähän eri arvoja, niin tuo alkoi ihan vittuun huonosti käymään tuo moottori, että mä en ole ihan 100 varma nyt mitä tämä vaikuttaa. Täällä oli jonkunnäköistä kuvaustakin, mutta on tietenkin se nyt sekoittaa, en ole ihan varma mikä tuossa on homman nimi, mutta tässä jotenkin selvittää tarkemmin, vaan noilla se tosiaan pelasi, niin mä olen tyytyväinen ja sitten tosiaan imunokka ja sitten tosiaan, että mitä enemmän dutyä, niin sitten
aikaistaa sitä nokkaa siellä. Semmonen asetus. Sitten control intervalli, niin synkkitty kampelasi ihan ok. Ei tosiaan, ei tarvi sekata, että onko nuo range ihan ok. Että se herkästi veti johonkin vikatilaan vaan tuonne, jos oli niinku vähän käpielessä nuo asetukset. Niin. Ei nähnyt mitään hyötyä tuossa niin saa olla. Ja ei tarvinnut tuut-filtteri olla. Ja tuossa on minimum maximum dutit, niin 0-100 ihan ok. Ja sitten on tänne hold duty, eli tämä aluksi vaikutti ihan näppärältä, koska jos mä näytän tämmöisen kuvan, niin tämä käy hyvinkin herkästi niinku rupesi tällä oskilloimaan. Tästä huomaatte, että targetti on niinku, okei, nyt se askelin takia targettikin muuttuu, mutta jos targetti oli tuolla, niin tämä duty ja itse angle, niin tämä oskilloi tosi pahasti, tosi herkästi. Niinku täällä joka kohdasta näkyy niinku melkeinpä, että se oskilloi. Niin, tosiaan lähinnä oli siitä, että huonot bit-asetukset oli tuossa. Ja tuon aika helposti sai taklattua sillä, että pistää katsoa nyt vaikka tässä, että mikä tuo keskiarvo on tuolla dutylle, että se pysyy paikallaan, se oli joku 54, mitähän se oli siinä. Niin pistää täällä tämä hold dutyksi, eli silloin kun se on niin kohdallaan, se pistää sen tietyn dutin ja se oli se 54, niin se ei tosiaan silloin se panos liiku. Mutta totesi, että tämä hold duty sitten muuttuu tosi paljon riippuen siitä, oliko moottori kylmä vai lämmin. Sä että se oli vaikka 50 kylmällä moottorilla, oli 55 lämpimällä moottorilla, niin se ei oikein toimi, että se ei sitten lämpimällä tai kylmänä oskilla aika reilusti. Mutta sitten mä laitoin sitä lopulta sitten offille ja sai enemmän tätä asetuksia. Ja näköjään tämä proportiona, eli se, että kuinka rajusti se sitä kääntää nokkaa johonkin suuntaan tai toiseen, jos se niinku puuttuu, niin tuo joku parikymmentä ihan ok, että 10 pelasi ok ja sitten tosiaan herkästi se sitten, jos pisti enemmän kuin tuo parikymmentä, se meni sitten, tuli overshootti, eli jos vaikka se koitti saada 90 nokan kulman, niin se sitten meni 100 ja sitten sieltä palasi. Tuo parilla kympillä ei sitä overshootia tullut hirviästi. Sitten tämä integral, niin tämä käytännössä, että jos vaikka tämä on niinku isolla, niin silti tahtoo tehdä sillä, että jos vaikka targetti on se 90, niin se menee vaikka 95 ja pysyy siinä. Niin tämä integral on sitten semmonen, että se korjaa sitä virhettä sitten siitä, että mihin se niinku tuo proportionaalisen pistää. Ja tätä ei kärsi olla kovin isolla, että tuo 5 on ihan ehdoton maksimi melkein, mitä mulla ainakin tässä. Että jos pistii vaikka 6-7, niin se taas herkästi rupesi oskilloimaan, mutta tämä pitoinen oli ihan ok, että tällaisen niinku pisti asteen sisään suurin piirtein, asteen 2 sisään saa sen kohdalle ja se on niinku ihan riittävä tarkkuus, että tosiaan isommalla geinillä se pisti vielä lähemmäksi sen joka kerta, mutta se herkästi sitten oskilloi. Ja derivative, niin taas miten se reagoi muutoksia. Mä pistin pikkusen, sillä en nyt oikein huomannut tarkkaa arvoa, että miten se pelaa, mutta esimerkiksi näillä asetuksilla, niin mulla on sitten täällä kuvaa täällä näin, niin miten, eli täällä tämä targetti ja sitten tuolla on tuo angle, eli vihiri, ehkä miten se seuraa, niin se ei niinku ihan täydellisesti, tässäkin on niinku, mitähän tuossa on joku pari astetta vaan eroa, että se ei ole niinku paljon mitään tuo pari asteen ero, että se ei niinku näy yhtään missään, niin se tosiaan tuolla seuraa, varsinkin tuossa näkyy, kun mulla on tonne niinku, menen tonne slope alaspäin, miten se nyt meneenkään, niin se aika hyvin seuraa, että ja tässäkin muuten sitten tämä ero, mikä on, niin se pääasiassa johtuu siitä, että se ei ihan mene tuohon tappiin asti, mikä tuossa on tuo arvo, niin siksi se ei ihan kohdallaan. Mutta tosiaan se tällä aika tosi hyvin seuraa tässä, että talivallakin ihan peruskantalla, että käytännössä on niin täysillä tuolla ja sitten laskee kierrokset kun nousee, niin tuolla taas alaspäin, niin semmonen kartta tuossa noin. Mutta sitten tosiaan mä vielä säätelin tarkemmin, että täällä näkyy sitten tuo vanoksen vaikutus, niin varsinkin tosiaan se kartta, että mulla on vaan tietty arvo siellä. Tämä oli vielä väärillä bit-asetukset, vähän oskilla, mutta eikä tässä välittää. Niin tein sen tosiaan semmosia karttoja, että se on niin tietyssä vanoksen arvossa kaasupuolessa koko ajan. Niin tässä huomaatte erilaisia astelukuja tuolla. Ja sitten tosiaan plottasi ihan vaan seossuhetta, miten niin siellä on. Eli käytännössä mitä laihempi seossuhe on, niin sitä enemmän moottori menee ilmaan. Tässä varsinkin täällä alle 1500. Täällä on tosi isoja eroja, että täällä on niinku miten se ennen vanhaan pelaa, se käytössä mihin se on sääjetty tuohon, oliko se tuossa 13,6 tienolle, tuossa missä oli alun perin niin siitä sitten se meni tonne 15 puolellekin oikeastaan tuo AFR, niin tuossa näkyy, eli se on tosi iso ero, siinä on niinku, mitä se on käytössä 10% enemmän ilmaan menee sisään, mitä se oli ja mitä se nyt menee, ja se johtuu tosi justiinsa siitä, että
se on-off-vanossa on niin hias, että se ei ikinä täällä alle 1500 tai 1000, mitä se on melkein alle 2 tonnin, se ei ikinä se vanos kerennyt kääntyä tänne ennen kuin kiedokset nousi, vaan nyt se tosiaan tuolla PV-vanoksella se kerkii aina kääntyä tänne näin, ja siellä menee oikeasti tosi paljon enemmän ilmaa. Ja tämä 10 sentin ero tässä ilmanmäärässä, niin kun tämä vanoksen sääti kohdalleen ja sitten tuon seoksen sääti tämän jälkeen kohdalleen, niin se oikeasti tuo moottori tuntuu paljon isommalta, mitä se alun perin oli. Että niin iskutila voisi kasvanut siitä, että heti kun pistät vaikka tyhjänikään kaasun pohjaan, niin se vanos hyppää ja se oikeasti tuo moottori vetää ihan eri malliin siinä. Että sitten täällä kun mennään tänne ylöspäin, niin täällä tosiaan ei sitten ihan niin paljon vaikutakaan enää tuo vanos, mitä se on. Mutta sitten taas täällä yläpäässä taas vaikuttaa. Tässä on tämä, mikähän tämä onkaan, 2700 asti tänne 5 tonniin, niin tällä välillä tällä vanoksella ei hirviän suurta merkitystä. On se niin pieniä eroja, niin kuin näette tuolta. Mutta sitten tästä, jos mentäisiin ylöspäin, niin se on tosi iso ero taas siellä. Että. Mutta se käytännössä täällä ylempänä sitten pitää olla kokonaan pois päältä tuo vanos. Mutta tämän mukaan mä tosiaan säätelin ja mä sain semmosen täältä kun katsotaan, niin tämän näköisen kartan tehty, että näyttää aika simppeliltä, että ei niinku aivan hirveitä muutoksia siellä sun täällä on, mutta oikeasti tällä kartalla tämä moottorin käytös muuttuu aivan niin järkyttävästi erilaiseksi. Tämä oikeasti pelaa ihan niinku eri moottori tämän, että olisi nyt kiva meneekin käyttää penkissä katsoa, että olisi aika kiva käyttää penkissä niin näillä kartalla ja katsoa miten se näkyy. Ja sit jos katsotaan, mulla saattaa olla vielä täällä jossain. Täällä on tämmönen kuva, eli miten tuo vanos tosiaan vaikuttaa tuohon heräämiseenkin. Että mulla tosiaan tässä vielä semmoinen juttu, että hukkaportti oli kokonaan irti tuolla jo tässä vaiheessa, että herää tosi hitaasti ohi. Mutta tässäkin näkee, miten tuo vanoksella, niin se saadaan parhaimmillaan 500 kierrosta aikaisemmin tuo kun on ahi heräämään vanoksessa, niin tässäkin hyötyy aika paljon. Että esimerkiksi niin jos katsotte se mun party-video, mulla oli jo siinä tämä käytössä, niin siinä kun oli se autoslalomin osuus, niin hän pystyy ajamaan aika isolla vaihteella, koska se oikeasti se moottori veti alhaalta asti sen ihan kunnolla vanoksen takia, niin isolla vaihteella ei tarvitse ollenkaan olla se moottori ahdolla, se kyllä veti ihan kunnolla muutenkin. Että oikein hyvä päivitys. Mulla oli varmaan pitkästä aikaa paras väytös tämä moottori, että se oikeasti vaikutti tuohon moottoriluonteeseen paljon enemmän positiivisesti, vaikka se jämy nokkaa, koska mulla on tosiaan se pitkä perä tuossa, niin tällä alapäinellä on oikeasti merkitystä tässä moottorissa. Niin. Mutta semmoista, eiköhän nämä meikä auton rassailut tältä erää ollutkaan, että palataan sitten tosiaan, niin kuin jo aikaisemmin sanoin, niin palataanpa sitten joulun jälkeen asiaan, että katsotaan mitä tällä vehkeelle keskitytään sen jälkeen.